Tervehdys. Tultiin näin ihan keskikesän kunniaksi tänne Helsingin äärimmäiseen ydinkeskustaan katsomaan, että tapahtuuko täällä nykyisin enää mitään. No, eikö ole muuten jännä juttu, että 4 viikkoa sitten oli mittumaari, juhannus eli midsummer, ja nyt on taas keskikesä, ja tästä 4 viikon päästä on sitten Ferragosto, eli Italian keskikesä. No, onhan täällä ainakin turisteja, mutta muuten tietysti tämä niin sanottu Helsingin keskusta on vähän syrjässä, ehkä jopa väärässä paikassa. Pitäisikö Helsinki siirtää takaisin Helsingforssiin ja jättää Vironniemi niille, kelle se kuuluukin, eli lokeille, kun aikoinaan Helsinki siirrettiin tähän satamien takia, niin eikö se satamakin ole nykyään Vuosaaressa? Kansanedustajat ovat vihdoin päässeet ansaitsemalleen istuntotauolle, paitsi tietysti ne, jotka vasta aloittelevat kansanedustajan uraansa, eli nämä uudet kansanedustajat, jotka ovat nousseet eduskuntaan europarlamenttiin valittujen meppien tilalle ja jotka nyt ovat sitten jättäneet valtakirjojaan tarkastettavaksi. Ja töitä näkyy piisaavan myös edustaja Timo Vornasella, jonka tapausta koskeva esitutkinta on nyt päässyt siihen vaiheeseen, että olemme saaneet lisätietoja ja näyttää siltä, että Vornanen on sittenkin muistanut vieneensä 2 aseen työhuoneeseensa eduskuntaa tätä. Tähän on tietysti aika mahdoton keksiä mitään kelvollista ja järkevää selitystä, mutta kaipa tämäkin tapaus on nyt katsottava loppuun saakka. Yhdysvalloissa viikko sitten salamurhayrityksen kohteeksi joutunut entinen presidentti Donald Trump nimitettiin Milwaukeessa odotetusti republikaanien presidenttiehdokkaaksi suorastaan hurraa huudoin, ja Trump itse näytti hyvinkin poikkeuksellisen sovittelevalta ja rauhalliselta. Nyt sitten mielenkiinto kohdistuu tietty demokraatteihin ja Joe Bideniin, ja mitä hän tekee, kun Bidenia moni pitää vähän liiankin rauhallisena. Odotukset kohdistuvat siihen, että luopuuko Biden sittenkin ennen demokraattien puoluekokousta, johon on toki vielä muutama viikko aikaa, ja sattumoisin se pidetään Chicagossa, josta ovat kotoisin Obamat. No, ans katsoa nyt. Ne, jotka viikko sitten sattuivat olemaan Helsingin olympiastadionilla, voisivat kyllä olla vakuuttuneita siitä, että muuan Bruce Springsteen saattaisi myös pärjätä aika hyvin tässä Yhdysvaltain pomo-kisassa. Tuliko vähän niin kuin hutera olo sen jälkeen, kun jalkapallon EM-kisat päättyivät? Kaihoisakin jopa, ei hätää, sillä ensi keskiviikkona kello 16 pallo pyörii taas. Pariisin olympiakisat pyörähtävät käyntiin, ja eikös siellä heti Uzbekistan ja Espanja ole vastakkain? Vamos!